Hello, can you hear me? Tuleeko teille mieleen sellaisia aloja tai työpaikkoja, joissa tappion tai menetyksen kohtaaminen on välttämätöntä? Jossa niitä tulee ja niistä mennään eteenpäin. Mulle tulee mieleen 2, joissa tappiot ovat suorastaan elinehto. Ilman menetyksiä ei ole menestystä. Johtaminen on yksi sellainen elämänalue, joissa et vaan voi aina astua sisään siitä menestyksen ovesta, koska sä et aina tiedä, millainen maisema on sen oven takana tai millainen sää on huomenna. Onko se hyppy tuntemattomaan tai jotain ennakoitua? Ja näin ollen hyvä johtaja on aina valmis kohtaamaan epäonnistumisen, menetyksen. Ja sen tapahtuessa pysähtymään hetkeksi ja muuntautumaan. Muuntuminen on avainsana muutokseen isossa kuvassa. Entä sitten sijoittaja? Niin tragikoomiselta kuin sen kuulostaakin, niin hyvä sijoittaja on kasvanut menestyksekkääksi itse asiassa tappioiden kautta. Nimittäin hänellä on kertynyt se tietämys, milloin kurssi on väärä, milloin on kehitys epäkestävää, milloin nousee myrsky. Hän osaa ennustaa ne ja tekemään sen korjausliikkeen ennen kuin on liian myöhäistä. Ja sellaista tietämystä on itse asiassa äärimmäisen vaikea opettaa, koska se on niin syvälle ankkuroitunut sun omiin tunteisiin, kuohuihin, reaktioihin ja siihen kurinalaiseen hallintakykyyn itse tilanteessa. Jos et sä ikinä olis kokenut vihlasevaa tappiota, niin miten sä voisit tietää, havaita sen etukäteen, kun sellainen on tulossa? Ja kun yhdistetään johtaminen ja sijoittaminen, niin kummatkin tukee toinen toisiaan siinä samassa vedenalaisessa kontekstissa. Kummassakin sä joudut käymään läpi samankaltaisia mielen prosesseja, motivoinnin tiedettä ja rakentavia keskusteluja sun itsesi ja muiden kanssa. Ja johtamisesta on kirjoitettu kirjoja pilvin pimeinä. Mutta mä valitsin nyt yhden kirjasuosituksen ylitse muiden. Ja se on Johtaminen nyt. Mä oon lukenut siitä kirjasta nyt puolet ja siinä ollaan käyty just läpi niitä asioita, joita hyvä johtaminen tarvitsee. Taitoja, tunteita ja tilanteita, joissa hyvä, läsnä oleva ja kanssakäyvä johtaja menestyy. Ja mä otan tän esiin sen takia, koska jokainen meistä on oman elämänsä johtaja. Ja me voidaan tulla kaikki siinä paremmaksi. Ja sen jälkeen meidän esimerkki on yksi vahvimmista johtajista muille. Peace.